edelleen vuosittain siis nämä rahastot tuottaa ylijäämää. Ne saa enemmän maksuina ja sijoitustuottoina kuin mitä ne ovat maksaneet eläkkeitä. Silloin kun näitä rahastoja 60-luvulla alettiin perustaa, niin niitähän perusteltiin niiden keräämistä sillä, että pitää varautua sitten aikanaan suurten ikäluokkien eläköitymisiin. Ja okei, ei siinä mitään, mutta nyt kun ne suuret ikäluokat ovat eläköitymässä, ei näitä rahastoja ollakaan käyttämässä. Valtiovarainministeriö kaksi vuotta sitten julkaisi katsauksen julkinen talous tienhaarassa, jossa aika selvästi sanotaan se, että näitä eläkerahastoja ei varsinaisesti tulla käyttämään, vaan tarkoitus on, että niissä oleva varallisuus edelleen kasvaisi. Pystyisi vähintään nykyisellä tasolla suhteessa kansantuotteeseen eli kokonaistuotantoon. Elikkä varsinaisesti rahastoja ei käytettäisi vain niiden tuotteeseen. Tässä valossa voidaan sitten miettiä esimerkiksi näitä puheita tästä yleisen eläkeiän nostamisesta. Otetaan sitten vielä tämä valtio vähän tarkempaan tarkasteluun. Valtiolla on enemmän velkaa kuin rahoitusvaroja. Eli täällä tuo rahoitusvarojen käyrä kulkee, on kulkenut alempana kuin velkojen käyrä, joka nyt sitten vuonna 2008 lähti kasvuun. Täällä näkyy samalla lailla tämä valtion osakeomistusten pörssikurssien heilahtelu tuossa rahoitusvaroissa. Muistaakseni esimerkiksi Soneran kurssi oli korkealla tuossa 90-luvun lopussa ja sitten tuli alaspäin. Me voidaan katsoa tuota viime vuoden lopun tilannetta vähän tarkemmin. Tuostahan näkyy, että velkoja on runsaat 80 miljardia euroa, niitä on ollut 86 miljardia euroa ja rahoitusvaroja 64 miljardia euroa. Eli nettovelka 22 miljardia euroa. Nämä velat on lähinnä lainoja, rahoitusmarkkinainstrumentteja, rahoitusmarkkinainstrumentteja ja niin edelleen, joukkovelkakirjalainoja. Nämä luvut eivät nyt ole ihan samoja kuin esimerkiksi valtiokonttori ilmoittaa valtion velaksi. Kahdestakin syystä. Ensinnäkin tämä on koko valtion hallinto, eli tähän on luettu mukaan joitain rahastoja, vaikkapa asuntorahasto isona rahastona. Ja toiseksi niin nämä arvotetaan markkina-arvoa, jolloin nämä joukkovelkakirjat ei ole ihan sillä nimellisarvoisena täällä. Eli varsinainen valtiokonttorin ilmoittama valtionvelka on vähän pienempi ollut viime vuoden lopussa kuin 82 miljardia. Mutta sitten tämä rahoitusvarallisuus, mistä se koostuu? Suurin osa siitä on osakkeita ja osuuksia, eli tarkoittaa näitä valtio-omistamia osakeyhtiöitä. Valtioenemmistöisiä ja valtiovähemmistöosakkuuksia erilaisissa osakeyhtiöissä. Mutta vaikka me unohdettaisiin ne ja lähdettäisiin siitä, että me pidetään kiinni valtionomaisuudesta, ei me sitä haluta myydä, niin vielä valtiolla oli viime vuoden lopussa lainasaamisenkin lähes 15 miljardia euroa. Esimerkiksi näitä asuntolainasaamisia tai erilaisia yrittäjille lainattuja rahoja. Talletuksiakin noin 10 miljardia euroa. Näistä vähemmän puhutaan julkisuudessa. Puhutaan vain tuosta valtion bruttovelasta. Okei, mä en tällä halua sanoa sitä, tai en halua niin kuin vähätellä tätä kysymystä tästä valtion velasta. Kyllä mäkin olen sitä mieltä, että se pitäisi niin kuin saada jollain aikavälillä tasapainoon valtion talous. Ei tietenkään voida jatkuvasti vaan velkaantua, vaikka sitten tämä inflaatio ikään kuin siitä meitä tulisi pelastaa, niin kuin Esko Seppänen tuossa aikaisemmin arveli käyvän. Valtion alijäämässähän on kaksi puolta, tulot ja menot. Ja
julkisuudessa puhutaan lähinnä niistä menoista. Pitää leikata menoja. Mutta mä haluaisin kiinnittää huomiota siihen, että on toinenkin mahdollisuus lisätä valtion verotuloja. Mä löysin EU:n tilastovirastolta julkaisun, jossa oli eri EU-maiden verot jaettu ensin kolmeen pääryhmään. Työhön kohdistuviin veroihin, kulutukseen kohdistuviin veroihin ja erilaisiin pääomaan kohdistuviin veroihin. Ja tässä on esitettynä niiden jakauma vuonna 2009. Suomessa tuo alempi palkki ja EU-maissa keskimäärin, kun otetaan maiden kokoerot huomioon. Ja ei varmaan ole hirveä yllätys, että Suomessa työtä verotetaan hieman kireämmin kuin EU-maissa keskimäärin. Kulutusverotkin ovat meillä hieman kireämmät kuin EU-maissa keskimäärin, mutta erilaiset pääomaan kohdistuvat verot ovat selkeästi pienemmät. Näitä työhön kohdistuvia verojahan on nyt sitten ihan valtion tulovero, kunnallisvero, erilaiset sosiaalivakuutusmaksut, joita sekä työnantaja että työntekijä maksaa palkasta. Ja kulutusveroja on sitten arvonlisävero merkittävimpänä ja valmisten verot. Pääomaveroihin tässä on luettu sitten useampiakin eriä. Siellä on tätä yritysveroa, eli Suomessa kulkee yhteisöveron nimellä. Sitten on ihan henkilöiden saamiin pääomatuloihin liittyvä pääomatulovero. Kiinteistövero myöskin kohdistuu varallisuuteen. Tässä tilastossa myöskin yrittäjien tulovero, siis tarkoittaa ammatinharjoittajia, joilla ei ole osakeyhtiötä, niin heidän maksamansa verot on luettu pääomaan kohdistuviin veroihin ja heidän maksamansa sosiaalivakuutusmaksut on luettu pääomaveroihin. Tietysti perintö- ja lahjavero ja varainsiirtovero, varallisuusverohan Suomessa ei nyt enää ole 2006 alkaen maksettu. Ja tämä nyt ei ollut vain yhden vuoden tilanne. Tämä ero, mikä Suomen ja EU-maiden kesken tässä on ollut, se on jatkunut pidempään, tämä pääomaan kohdistuvien verojen keveys. No, nyt 2009 vuoden tilanteeseen tietysti vaikutti se, että se oli lamavuosi ja noita pääomatuloja ja yritystulojakin tuli vähän tavallista vähemmän. Mutta sitten meillä on vielä kuvio siitä, miten tämä pääomaverojen potti voidaan jakaa tarkemmin neljään eri alaryhmään. Eli täällä on sitten alimpana on nämä yritysverot, mikä ensisijaisesti on tämä yhteisövero. Sitten on nämä pääomatuloverot, yrittäjien verot ja varallisuusverot, joihin kuuluu sitten muun muassa tämä kiinteistövero. Ja tuota, näissä on joka ryhmässä sama tilanne, eli Suomessa näiden verojen osuusveroista on pienempi kuin EU-maissa keskimäärin. Selkein ero on tuolla varallisuusverojen puolella. Mulla on tässä lopuksi sitten muutamia ehdotuksia ja ajatuksia siitä vaan, miten tähän julkisen talouden vajeeseen pitäisi vastata. Eli mielestäni, kuten jo tuli edellä ilmi, niin näitä työeläkerahastoja pitäisi myös käyttää. Mieluummin kiristää veroja kuin leikata menoja. Esimerkiksi nyt tämä yhteisövero. Suomessa 26% tällä hetkellä. Hallitus on jo päättänyt laskea 25%. Ja jos tämä raamisopimus toteutuu, niin laskee vielä 24.5%. Kun se EU-maissa keskimäärin ja OECD-maissa keskimäärin on korkeampi kuin mitä se on Suomessa tällä hetkellä. Useinhan näistä
tämän konsulttitoimiston KPMG:n tilastoista esitetään sellaista lukua, että EU-maissa tämä verokanta olisi keskimäärin 23%, mutta se on laskettu sillä tavalla, että siinä jokaisella maalla on sama painoarvo, ja sitten Kypros tai Saksa, niin verokanta saa saman painon, mikä ei ole kyllä oikea tapa sitä laskea, vaan pitää tietysti ottaa huomioon se, että maat on eri kokoisia. Ja ihan viimeisenä kalvona kevennyksellä, ehkä EU-maiden veroaste, tämä eurokriisi, niin täältä voi löytää näitä kriisimaita tuon kuvion alapäästä. Ehkä silläkin on jotain tekemistä näiden Kreikan, Espanjan, Portugalin, Irlannin kriisien kanssa, että niissä veroaste on varsin alhainen. Suomessa 43%, viime vuonna oli enää 42%. Suomen veroaste, sekin on selkeästi tässä viimeisen 15 vuoden aikana keventynyt. Se oli siellä noin 47% enimmillään.